Moikkelis, koikkelis kaikille. Tänään alkaa tämmönen kanava kuin en mä tiedä. Mä en oo kauhean hyvä keksiä mitään kanavan nimiä, niin tästä kanavan nimessä nyt tulee vain joku. Ja joo. Mulla on nyt 5000 coinsia varmaan. Teen tälleen. Et voi pahustus käti kaikki rahat. Nyt saatais vähän. Ja pelin nimeä on siellä joku Lamar Riddle vlog. En minä tiedä. Tää kyllä kiinnostaa. Tää nyt on joku peli, mikä mä nyt vaan löysin tuolta. Ja joo. Tätä kaivelee nyt jotain mitä nyt kaiveleekaan. Siis nyt tämän videon aiheena on sitten tämä video loppuu sitten ihan kohta. Et no, ei tuu kai pitkä video tähän näin. Ei aloitusvideo pidä kuulolla ikinä kai pitkä. Mutta tämä peli siis jatkuu mun kanavalla. Vielä ainakin jonkun aikaa. Loser. Älkää itse pistäkö tuollaisia minulle vaan. Tehkää tällainen kunnon kanavan kasvo, niin kuin tässäkin pelissä on. Kunnon kasvu, eli siis en ole pelannut kauaa. Ja mä oon saanut jo 2000 seuraajaa. Ja kyllä ois tosi mahtavaa, jos seuraisitte tätä kanavaa. Ja ihan vaan sen takia, koska no, en mä tiedä. Ihan vaan, koska mä tykkään saada seuraajia, koska teidän takia mä olen tässä. En tee YouTubea vaan sen takia, että saisin rahaa. Ja minähän nyt en rahalla tee mitään, koska mä oon niin, en mä tiedä, kyllä mä rahalla teen vaikka mitään, mutta en tee tubettamista pelkän rahan takia. Vaan sen takia, koska mulla on tylsää ja mä haluan näyttää mun pelejä teille. Ja kuvaan tosiaan puhelimella, sen takia äänenlaatuke on aivan kakka. Ja joo. Sanokaa ihmisiä, että mä pelaan tosiaan Brawl Starsia. Ja vaikka mitä. Mutta tää nyt oli vaan tällainen esittely, että oi ei nyt ei katsota mainoksia, koska tarvin paremman sovelluksen. Mä kuvaan tällä hetkellä puhelimen omalla sovelluksella. Ja kanavan nimi tulee olemaan tyyli joku Jopo-poika. Oisko Jopo-poika? Joo, Jopo-poika. Eli Jopo, eli se pyörä ja sitten poika. Joo, varmaan täysin vaus sitten. No, minä tiedä. Mä yritän nopea kamera tosta vähän paremmin. Hei, mulla on sama. Tuolla on sama värinen puhelin kuin mulla. Nyt ei vaan taida olla ihan sama puhelin. Raha ei kasva puussa. Rahaa tulee puusta. Rahaa lentää. Otetaan tuo. Sitten. Ja.
Okei, mä saan 100 tällaista rahaa sekunnissa. Tää tulee aika nopeasti. Mä lopetan tyyliin sitten, kun tää on sekin tuossa milliin 100. Lopetan jossakin siinä sitten. Tai en tiedä, varmaan lopetan nyt. Mutta seuratkaa, tykätkää. Ei oo pakko totta kai. Mikäs mä nyt oon tätä väräilevää, mutta jos haluatte oikeesti, että jos vaikka sit kun mulla on 50 tilaajaa, niin mä teen heti liven. Koska silloin pystyy tehdä sen live, se on se rajallinen määrä se live. Ja joo. Ostetaan vielä jotain vaikka tuo. Ja moikkelis moi. Nähdään seuraavassa videossa.